Kaikki tuossa savut vihollista. Tuli 7 vasta rinteelle. Bravon kärki, punainen savu. Ei ammuta tällä hetkellä. Tuli seis. Sitten lähtekää tietä pitkin tohon. Siihen tulee joku risteys vastaan, mikä sinne astuu. Nauraskella tupaan mukaan. Punainen lähtekää kans tonne T-risteykselle päin. Punainen. Me mennään tästä tien vasemmat puolta täältä Kukkolan päältä. Me mennään vaikka sinne risteykseen. Kuitti. Varten ilmoittakaa kohteen siellä. Kolmonen. Vaunu lähtekää tekin. Tavatte liikkumaan tonne eteenpäin tietä. Mulla on visuaali vihollisen ryhmää, saako avata? Tule. Aja metri eteen. Tossa on omia nyt ihan vieressä. Ammu vielä jos ammut. No se on koko ryhmä tossa. Se on kaukana. Kato ettei osu puihin, jos osuu puihin niin siis suoraan suoraan. Onks se hyvän kantaman päässä? Oh, se on noin kilometri. Mä pakitan vähän niin ei osu puihin. No jos pystytään ampumaan niin... Nyt ei käänny ylös tykkei tarpeeksi sille, se on tuolla vastarinteellä. Tää on mukava muuta. Mä en voi tehdä mitään. Lähtekää eteenpäin. Nyt on taas visuaali, joo. Joo. Ja osu suoraan puuhun meidän ees. Vittu! Kai te nyt osutte johonkin muuhun kuin ainoaseen puuhun. No se on taas se puuto seessä. Se on taas se puuto seessä. Joo, tää ei oo ihan nopeeta. Taatana. Siinä on koko niiden ryhmä. Ihan rauhassa hakasta. Näetkö sä? Joo, ykkönen. Vaunu, lähtekää eteenpäin sen T-risteykselle. Siis voit sä ajaa tohon vasemmalle? Kun mä en näe tosta mitään, kun tuossa on ne puut eessä. Se on niinku suoraan tosta pohjoisessa se vihollinen. Hyvä kun sanoit sen suunnan kuitenkin. Mä näen taas sen vihollisen. Tuo on vissiin oma kyllä. No siellä vastapuolella omia nyt. Joo, siellä pitäis olla bravo joku. Okei, no se on varmaan oma toinen. Joo, tää ei taaskaan käänny, tää tykki tänne ylärinteeseen. On siinä rinteen päällä. Nyt näkyy taas. Vittu! Ne on omia. Ei ole, toi ei ole oma. Ei varmasti ole oma. Ollaan sinisellä kohdalla tietoisia. Siellä on ne. ASR Meksikolla. Ei varmana ole oma. Se kato sinne päin. No katonahan. Tää ei taaskaan käänny. Joo, kyllä mä tiedän kun mä menen ylämäkeen. Punainen T-risteyksessä. Ottakaa punainen asemat siitä sinne vestiin menevälle tielle. Tää näkyy tuolla noin. Pysykää siinä risteyksen luona. Ja mittaa etäisyyksiä. No ainakin liikkuu. Ei tässä miten mä mittaan etäisyyksiä tällä. 337. No mä ammun sinne vaan roundi. PK täällä. Siinä on vissiin 1600 metriä. Miten toi PKT osuu suoraan tohon mihin tähtää? Mä en tiedä. Siinä on joku 1,4 ja 1,3 kilsa. Ja minä avasin joku. Eli vissiin yli. Joo. Mikäs vaunu sijainti? Joo, tää ampuu sinne meidän tähtää. Me ollaan tässä aikaisemmissa asennossa. Ammutaan vihollista tuolla toisella puolella. Kuittisti voi. Ollaan ampuu tuolla kerran, lähtikää eteenpäin.
Se on kuollut jo. Kuitti. Siitä vasemmalle äsken liikkui jotain, mutta on hävinnyt jo. On se PKT:tä vaan. Näyttää riittänyt. Ammunta kuluu Eastistä. Onko se omaa? Se on vaunu. Tässä on kyllä tää tähtää ihan vitu omituinen. Tää tuntuu, että tässä on automaattinollaus, mut sit se ei välillä toimi. Sun pitää varmaan aina nollata se uudestaan, eli painat teetä tai jotain täbiä. Sininen punainen, lähtekää eteenpäin. Vitu jännä. Tietä pitkin. Katoin tien oikein puoli. Tää 200 metrissä eteenpäin. Vaunu, lähtekää kans tänne Aaser. Mutta on vihollista, että kun noit momentoja käytän sitä visuaaliseen, voi kyllä liikkua. Jees, punainen sai. On lähtenyt liikkeelle. Nyt näkyy taas jotain punaista savua, toi on vissiin omaa kyllä. Joo, se on varmaan oma. Tai sitten niitä vihollisia, jotka on vielä. Sinne suuntaan. Eli missä nyt toi meidän jalkaväki on? Jalkaväki on suurin piirtein tasa 3 merkillä. Mä en näe tasa 3 ollenkaan. Se on jossain tossa 500 metriä meidän edes. Lätsi vaunu. Onko siellä jotain valmiita menee autoon? On tulossa vai? Näkyy koko kohdealue täältä nyt. Olisi hyvä pysähtyä tarkkaille. Just bensakoessa kyllä. Vihollinen tekee koukun. Jostain tuolta vaaraa 5, vaaraa 4 alueella. Sininen. Kohdealueella ajan hirveästi liikkuu. Tää on kyllä ärsyttävää, kun tää yksi aina pistää radion päälle, kun mä alan puhumaan ja sit se kuuluu kaikki maanelle. Siis mä oon pistänyt ne volyymit just sen takia pienellä. Jos näkee vihollista, niin älkää ammuko. Ellei oo nähnyt teitä. Aha, okei. Oli kyllä vittu hyvä se alku tulee avaus. Siinä oli vittu koko ryhmällinen porukka, mä oisin varmaan sanonut ne kaikki, mutta... Niitä juoksi just niin sillä, että jos pitäisi pystyä saamaan kaikki. Hyvä roundityyppi. Kolmat viesteen sieltä. Ollaan tossa tasa 300 metriä suunnilleen. Ei, me ollaan siitä vähän 300 metriä eteenpäin. Mä luulen, että jos ne ei oo tuolla kohdealueella, ne on kyllä meidän perseessä. Ootteko siinä D-ristyksen luona? Meillä on siitä itään tässä aukein vieressä. Vielä. Lähtekää eteenpäin tonne Aaser Rovaniemen merkille päin. Tää on kanssa sitten nähnyt niin koko sen kohdealueen vähän ympärillä. No, pysähtykää sitten siihen. Tuo näkyy niitä auto kyllä. Auto näkyy tuolla. No vittu, siinähän on vihollinen. On mun se ATG, mä katsotaan mitä käy. Ihan Forton luulassa. Mä vähän eteenpäin, että mäkin näen sen. Okei. Älä liiku! Osuma. Ei varmaan kuollut, se pääsi piiloon. En mä nähnyt mitään räjähdystä. En tiedä, mutta se räjähti siinä just. Vittu, mitäkään se ajaa? Oi voi! No, huomaskohan se? Kyllä se varmaan näkee, kun ammuttiin sitä. Konfi, missä sä oot? Toi on maljutka. Kaikki asemat vestiin. Vihoiset vestis. Vaunut ja paljon se on usein jalkaväkeä siis paljon sieltä. Yksi, se on se komentaja, se oli Banzai. Ei mä nähnyt kuin yhden. Nyt tuolla Delta Vilosen eteläpuolella, me tässä näkyy vähän enemmän vihollisia. Mikä suunta? Enemmän viholluksia meitä päin. Mikä suunta? Ottakaa asemat. Mikä suunta? Otetaan tästä tieltä. 300 se sijainti mistä päin.
Se missä kohtaa rinnettä? Kiviaitojen kohdalla tässä ihan puureessa melkein. Tai mä en enää näistä, se varmaan meni makoille. Nyt tässä oli kiviaitojen takana just. Tulivat vaan. Joo, mä en pysty ampumaan niitä. Eikä tykki. Noin alas. Ei noin alas. Se on noin kaukana. Niin. Eli se on toi, missä toi hökkeli kyllä on vasemmalla. Niin. Okei. Jo pakkia. Mitä mä otan morttarilla? Ei kun se ei siellä, siis 316. Voidaan mehtata niitä jo. Okei. Tässä on tuo. On noin kaukana. Kolmonen kontaktissa vihollisen Acer Rovaniemen ja Westiin 102 Ja tässä Acer Rovaniemen markkerin länsipuolella jossain parista metriä siitä, niin siellä on vihollista. Tuleeko vaunu tukemaan vai jäädäänkö sen kattelemaan? Visuaali nyt vihollisen, ettei kannata liikkua. Odottakaa siinä. Näkyykö vihollista paljon vielä? Oli Joo, siellä meillä oli äsken visuaali. yksimätinen vielä. Vaunu, tulkaa tänne vaan. Aamu yhden. Joo, että ampuu jotain vihollisia. Okei, mä nollaan. Miten toi on tolla tavalla? Älkää edetkö, mutta hyvät asemat jännästä ja kattokaa vaan vestiin. Nyt tässä osuu jo. Ja on vestiin ja se on. Siellä on jo rekka kylää. Oi vittu, mä ammun taas kuorma-auto. Miten se lensi noin? Mitä helvettiä? Voi elää, että sen loppu kantama. Joo. Onko nää omia punaiset savut? Ja mennään nyt sinne. Oletan, että ei. Viholliset näkyy nyt. Ei oo kantamassa. Mut siis kyllä mulla täällä panoksen riittää pankaamaan. Kyllä joo, mennään sinne Pystyykö asemaan. Rounu vaikuttaa siihen? Bravo, ei kun ei pysty enää katsomaan. Ei pysty, ei meillä ollut kantamaan sinne. Siis me koitettiin ampua sitä, mutta se koska vaan hävisi ilman. Siis kyllä meillä on kantama, mutta ei ATGM:llä. Vaunu, kattokaa vestiin päin. Sen tielle edessä näkyy savua. Siellä on vihollista. Älkää liikkua Oi enempää. vittu. Väyryn aikaa on ollut single, niin muistakaa takaa varmaan Väyrysen lähellä. Missä Väyrynen on? Se on On taas minusta kyllä vestiin päin. aika mielenkiintoinen asema tuohon. Mitä helvetti, miksi me lähdettiin tähän näin? Tää on ihan vitun paska asema. Tossa edessä vihollista jossain. No niin onkin, mut mitä vittua mä sille teen, kun mulla on tuolla kylässä vihollista? Ammu yhden HE:n tonne. Onko vielä näköhän vaihtaa vihollisia? Oli tuolla äsken kuulemma toiset tuolla mäellä vestissä. Väyrynen sanotti. Missä päin siis? Ei tuossa ole jo. Jos oikein siellä savulla. Ammu yhden sinne. Menkää maihin, mä ammun yhden OG, saattaa osua puuhun. Edetään tätä tietä pitkin. Eikö hetkinen? No, sitten ammuta. Vaunu. Ja punainen. Jatkakaa. Tässä on. Tää siellä Oli on. pakko ampua vihollinen pois. Liian lähellä. Hyvä tälle. Mitä sä teet, Toxer? Siis mä ammun sen vihollisen pois tuolta, kun se on tossa vittu metrin päässä. Ai jaa. Niin en mä vittu ihan... Joo, jos Oli jo ryö. Joutus ryömi. No niin, nyt kuoli. Kummalla puolella. Ja vasemmalla puolella on ihan 5 metriä ties. Koko mä pääntä keittiön. Myös ammus kokosta. Vaunu ampukaa pikku sinne mettään vielä. Vaunu ampuu, menkää maihin. Eikö sen pitäis olla silleen, että JV on vaunun lähis vai eikä toisinpäin? Kaikki muut menkää taas.